Niin, mutta tervepä nyt taas kaikille. Se on Temere Sente tässä. Terve. Mä oon varma, että kun mä tän julkaisin, että ehtiikö se mun edellinen video vielä julkaistua tulla. Mitä? Jatketaan me vähän Silent Hill Origins. Joo, mä olin eka vähän epätoivoinen viime videosta. Siis viime kerralla, kun tästä tuli video. Kun siihen ei näyttänyt oikein ne näyttökerrat tulevan. Te moni vaan huolissa, että jatketaanko me tätä peliä enää vai ei. Mutta sitten tänään mä katsoin just, että jos olisi viimeinkin tullut siihen vähän lisänäyttökertaa, siihen olihan siihen. Toi teilu on tossa ammunut. No joo, nyt me ollaan... Mikä se oli? Se mulla ei toimi älykkönen. Mulla ei... Mitä vittua? Siis, mitä? Mulla oli niinku ihan suorasti pakko restartata koko tää vitu konsoli. Siis se ei niinku antanut mun painaa vasemmalle. Niin joo, vasemmalle tätä vitu ohjaimella. Ah. Sitten muuten sulle... Pep. Sinä siellä Pep. Sinä, joka ostit mulle sen uuden ohjaimen silloin. Tää mun pleikkaa, niin mä olen pahoin, se ei jostain sitä toimi enää kunnolla. Ajattelin tässä nyt vaan sanoa. Mä tiedän, että tässä jaksossa me lähennytään boss fightia. Ja mä tiedän, niin mä voin ne silmät työntää. Miksi mä sanoin, että tulee silmät? Mä silmäsin toivon, että tämä L1 ja vasemmalle painava nuolinappi toimisi. Siis vittu. Please olkaa kyttänä ja toimikaa. Okei, no mulla ei jostakin se toimi tää L1 eikä tää toinen kanappi. Joten voi nyt paska. Meidän pitää yrittää jotenkin... No ne kyyhkiä toimii. Mut joo, meidän pitää nyt jotenkin saada hommattua. Tais päästä tässä aikaiseksi jotenkin, siis niinku vittu kun ei toimi nää näppäimet kunnolla. Mitä? Oho, älä nyt noin tee. Takaa mä yritän saada toimimaan. No, nyt meidän on pakko jotenkin yrittää saada selitetty tää. Okei, mitä sen on tullutkin? A bunch of cleaning products. Not that anyone seems to do much cleaning around here. Vittu. Siis mä uskon, että mä oon ainut, että niinku rasittaa tämä, kun tämä vitu... Nappi vasemmalle ei toimi. Sen takia kaikki muut toimii ihan hyvin. Siis niinku jumalauta, jos ei tää nyt oikeesti lähde toimimaan, niin vittu. Ai jumalauta. Juu, työnnä ne silmät siihen. Noni. Mulla on viimekin kuulokkeet taas käytössä. Mitä sä katsot? Ai jumalauta. Jumalauta! Sä kun et enää näe mitään, kun näppäimetkään ei toimi. Tuu tänne. Ja kuole. Vittu, mä en halua kuolla tänä yönä. Vittu! Sinne meni molemmat. Minä tapan tuon ihmisen. Kappas tee. No, totta puhuen, en mä kyllä tosiasiassa usko oikein, että tuo...
Saatko nää please pois, jos mä heitän nää pois? Okei. Missäs me ollaan? Aa, mulla on täällä nyt, okei. Taidamme lähentyä loppua. Mitäsköhän saamme tänään tehtyä? She's been cut open and her eyes are missing. What kind of monster could to have done this? En minä tiedä. The looks broken. Sain taas aseen. Onks täällä mitään muuta? Missä huoneessa me on? Okei, me ollaan Niin, toi nappe ei toimi perana. Mitäsköhän täältä löytyy? Olisikohan se boss fight? Tää video on aika paljon silleen, että mä en oo pätkässyt paloja. No niin, jumalauta. Onks tuu paha? En mäkään halua. Vittu, mitä? Aina minä näitä panneen nappeja. Ympyrää. Äksää. Niin nää näitä kompuu tuota juttua naamaa. No niin nyt. Mä unen kyyppään sinut. Yes. Niin nämä on näitä, mitä keräillään pelissä. I got the future, please. Oho, vittu mun jalka. Ah, jalka pois. What is this shit? Tämä mä annan saanut kriipikohtaukset. Mulla on sulle paha uutisia, Travis, mutta kyllä se tapahtuu. Älä pyörry, poika! Sinulla on paljon mä niin tykkää teikös tulla alessaan Gilles Pillä. Mä oon saanut aina Gilles Pine. Sillä on oikeesti mulle koululla tytön puku. Okay? Kuka siellä? Tää on pitu pieni ääni, en mäkään kuule mitään. Toi mun mummi muuta. Joo, toi oli kaikki unta. Ei vittu. Gillespie. Gillespie. Mä oon ansannut Gillespie, mutta se on pi, ei pie. Piirakka! Mä juoksen! Mä kattaan katun pysy. Don't play with matches. Olekaa leikko. Okei. Äpää! No ihan sama mennä tallentaa nyt tähän tässä nyt ihan nopeasti. No niin, ihmiset. Kiitos kun katsoit tämän videon. Mä jatkan ensi kerralla Silent Hillin parissa. Kiitos kun katsoit tätä. Tykkäs jos tykkäsit ja tilaa kanavan, jos et ole tehnyt. Me nähdään ensi videon parissa. Adios!